Hei sinä. Tervetuloa Maarian matkaan. Kuten aina, mun mielessä on viime aikoina ollut monenlaisia asioita, mutta mä oon ennen kaikkea miettinyt eläimiä. Ja se on ehkä ollut se asia, mistä mä oon puhunut myös enimmäkseen muiden ihmisten kanssa. Siitä, kuinka äärimmäisen kiehtovia ja kyvykkäitä eri eläimet voi olla. Varsinkin mä oon miettinyt tällaista lehtijuttua, jonka mä luin pienen aikaa sitten Hesarista. Se julkaistiin mun mielestä sunnuntaina, olisiko ollut 23.4. Ja sen otsikko oli Ihminen on eläin. Ja siinä haastatellaan tämmöistä tutkijaa kuin Elisa Aaltola, joka oli sitä mieltä, että jako ihmisiin ja eläimiin voitaisiin jo lopettaa. Mä oon lukenut sen kyseisen lehtijutun monta kertaa, ja mä aina löydän siitä jotain uutta. Että mä erityisen paljon pidin siinä ollessa ajatuksesta, että jotenkin ihminen tarkastelee ympärillään olevia asioita ja ihmisiä ja luontoa ja eläimiä siitä näkökulmasta, että miten niistä voisi hyötyä. Että siinä tavallaan oli, että jos näkee puut tavallaan puukuutioiden näkökulmasta, että jos sä katselet metsää ja sä näet sun perspektiivi on ne puukuutiot, niin ethän sä näe sitä metsää oikeasti. Tai sanotaanko, että se sun perspektiivi on hyvin erilainen. Niin mä siitä aloin miettimään sitä aika paljon, että kuinka esimerkiksi ihmissuhteissakin voi olla näkökulmana jossain määrin, että miten tuo ihminen voi antaa minulle niitä asioita, mitä minä haluan, tai tyydyttää jotain tiettyjä tarpeita. Jossakin mä oon jopa nähnyt sellaista ajattelua, että mikä on ihan totta, että kumppani ei kenties, siis romanttinen kumppani, ei voi tyydyttää kaikkia ihmisen tarpeita, että siihen sitten tarvitaan erilaisia ystäviä ja muita ihmissuhteita, missä sitten saa tietyt tarpeet tyydytettyä ajatuksena kai, että jos vaatimuksena on esimerkiksi, että kumppanilla pitäisi olla ihan identtiset harrastukset kuin sulla, niin se voi olla aika paljon vaadittu toiselta. Että sen sijaan, jos vaikka suhtautuu intohimoisesti oopperaan, niin se voi kenties olla semmoinen tarve, jonka saa tyydytettyä jonkun oopperaystävän kanssa. Ja sitä ei kenties tarvitse vaatia siltä ihmiseltä, jonka kanssa jakaa sängyn ja ajatukset aamupalapöydässä. Mutta mä mietin tätä hyötymisaspektia ja sitä, että kuinka paljon itsekin välillä miettii asioita siitä näkökulmasta, että miten siitä hyötyy. Että esimerkiksi, että eläimiltä saa maitoa tai lihaa tai seuraa. Tai vaikka miettii, että saa mielenrauhaa, rapsuttaa koiraa, niin siitä saa mielihyvää, alentaa verenpainetta. Ja nehän on kaikki ihan totta ja itsessään hyviä asioita. Mutta että jos välillä koittaisi, kuten esimerkiksi Elisa Aaltola tässä sanoo, niin mennä esimerkiksi metsään ja luonnon helmaan ja vaan ilman mitään tarkoitusperää tai ajatusta, niin liikkua siellä ja tarkkailla ja olla läsnä ja huomata esimerkiksi, miltä tuuli tuntuu tai seurata vaikka hyönteisten menoa, niin kyllähän siinä samalla ehkä saa sitten semmoisen tietynlaisen mielenrauhan ja sitten myös näkee ehkä sen, mitä siellä luonnossa on sellaisena kuin se on. Niin kuin itseisarvona. Toinen asia, minkä mä poimin tästä jutusta, minkä mä luin, oli sen korostaminen, että kuinka älykkäitä eläimet on. Ja se on ehkä semmoinen asia, mitä itse on ihan sekasyöjä, että välillä ehkä en halua pohtia sitä, että kuinka älykkäitä siat on, kun mä rouskuttelen mun pekonia. Se on muuten erinomaista, varsinkin grillattujen parsojen ympärillä.
niin, niin silloin kenties se ei ole mitenkään hirveän miellyttävä ajatus, että siat voi olla 3-vuotiaiden lasten tasolla monissa päättelykykyä vaativissa tehtävissä. Tai ainakin mä muistan lukeneeni jossain vaiheessa eräästä kirjasta. Mutta tässä sanottiinkin yksi ihan kiehtova asia tässä artikkelissa, että ihminen tuntuu olevan hirveän kiinnostunut siitä, että löytyykö älykkyyttä tavallaan ulkoavaruudesta, että meidän planeetan ulkopuolelta. Et sehän on kiehtonut ihmistä aina, että löytyykö mitään vastaavaa muualta päin kuin meidän täältä tellukselta. Mutta sitten ihminen on sokea sille häntä ympäröivälle älykkyydelle, mitä löytyy esimerkiksi eläimiltä. Että se ei sitten kenties kiinnosta ihan niin paljon. Ja kenties ehkä siitä syystä, koska ei ehkä tieto lisää tuskaa, ehkä ei halua tietää. Sanotaan, että kyllähän tämä ihminen on eläin -artikkeli oli superkiehtova ja kuten sanottu, niin se on kulkenut aika paljon mukana, että mulla on ollut mun ajatuskirjan sivujen välissä ja mä oon aina ottanut sen esille ja lueskellut sitä. Mä myös pidän tämän Elisa Aaltolan tällaisesta elämäntavasta, missä hän elää luonnon keskellä 3 löytökoiransa kanssa, samoilee lähimetsissä ja tekee työt etänä. Eli siinä on sitten niin kuin tämmöinen jokapäiväinen retriitti. Että kyllähän siinä on jotakin tosi vangitsevaa ja kutkuttavaa. Mutta samalla tässä artikkelissa oli jotain, mikä tuntui äärimmäisen häiritsevältä. Ja mä luulen, että se oli se jonkunlainen oivallus, joka mulla on ollut aikaisemminkin liittyen mun ruokavalioon. Et koska mä oon sekasyöjä ja syön oikeastaan tässä pari päivää sitten syön itse asiassa myös heinäsirkkoja. Että syön erilaisia kasvikunnan ja eläinkunnan tuotteita hyvin laajasti. Ei löydy oikeastaan joitakin yksittäisiä sisäelimiä lukuun ottamatta mitään, mitä mä en söisi. Niin kyllähän tämä vähän herätti erinäköisiä ajatuksia. Mutta toisaalta otsikko ihminen on eläin, kun ihminen on osa luomakuntaa, niin kyllähän eläimet syö toisia eläimiä. Mutta sitten ehkä se häiritsevä osa siinä on, että kuinka luonnollista ja kestävää ja toiset eläimet ja huomionottavaa ja luonnon huomionottavaa tämä meidän kulutuskäytös on. Et se on sitten ihan toinen kysymys. Itse asiassa mulla on yksi tuttava, joka muuten on kasvissyöjä, mutta hän jonkun verran itse kalastaa. Niin sitten hän sen kalan, minkä hän itse on kalastanut, niin sen hän myös syö. Ja siinä mun mielessä ehkä näkyy jonkunlainen paluu juurille siinä elämäntavassa ja ruokailussa. Että jos oikeasti itse pyydystäis ja valmistais sen oma ravintonsa, niin kyllähän sen arvo nousisi ihan eri lailla kuin se, että se on vakuumipakattu. Mulla tietenkin itse on vähän se, että mä en ole mitenkään minkäänlainen eräpirkko, että mulla tietenkin se luonnossa liikkuminen ja semmoiset käytännön asiat, mitkä liittyisi siihen esimerkiksi metsästykseen ja kalastukseen, niin voisi osoittautua vähän haastaviksi. Mä tarvitsisin siihen aika paljon apua, mutta kyllähän se kiehtoo ajatuksena. Semmoinen jonkunlainen paluu juurille ja sen näkeminen, mistä se sun ravinto on, koska sä oot itse sen valmistanut. Myös ihan äärimmäisen paljon vaivaa. Että onhan se vakuumipakattu jauheliha huomattavasti helpompi. Mutta se, mitä mä oon ajatellut viime aikoina, on enemmänkin se, että munhan ruokailu on kenties enemmän sellaista kasvispainotteista sekaravintoa. Että
aika harvoin mä itse ostan lihaa silloin tällöin, mut syön enimmäkseen kasvisruokaa. Ehkä siitä syystä mä koen sen helpoksi ja hyväksi. Tähän liittyy olennaisena osana se, että mä kuitenkin katson, että siinä on tarpeeksi proteiinia, että se täyttää ja että siinä on käytetty paljon mausteita. Mitä mun mielestä usein ruokaloiden kasvisruuissa esimerkiksi ei oo. Ja myös se koostumus, että se vaatii semmoista tiettyä touchia, mutta kasvisruoka on mun mielestä ihan äärimmäisen hyvää. Ja toki, kuten mun eräs viisas ystävä voisi sanoa, että kaikki hyvin valmistettu ruoka on hyvää, ihan sama, mitä se pitää sisällään. Oli se sitten etanoita tai tomaattikastiketta, niin jos se on valmistettu huolella ja rakkaudella ja hyvistä raaka-aineista, niin kyllä se sitten luultavasti on hyvää. Mutta niin. Niin mulla se on ehkä mennyt vähän siihen suuntaan, että sen sijaan, että tekisi jonkunlaisen suuren päätöksen, että näin minä syön tästä lähin ja löysin sen lukkoon, niin ollaan aika paljon keskusteltu kaveripiirissä, miten asiat ja ruokavaliomuutokset tapahtuu hyvin hivuttain, että sellainen pikkuhiljaa, että pieniä askeleita ja aika luonnollisesti, että jos esimerkiksi päättää, että syö enemmän kasviksia, pyrkii siihen joka päivä, että syö enemmän kasviksia, niin voi hyvin olla, että jossain vaiheessa päätyy semmoiseen tilanteeseen, missä yhtäkkiä sitä lihaa onkin hupsista erittäin vähän ja se ravinto koostuisi enimmäkseen kasviksista. Ja siinä sitten tietty myös on se, että jos ei ole koskaan kieltänyt itseltään mitään, niin sitten ehkä se todennäköisyys siihen, että myös onnistuu jollakin tavalla, niin on kenties vähän korkeampi. Tai tämän ainakin itse olen huomannut, kun on ollut yrittänyt erinäköisiä karkkilakkoja, niin ehkä karkkilakon sijaan sellainen karkkia kerran viikossa lapsuuden karkkipäivän oppien mukaisesti on toiminut mulla kaikkein parhaiten. Mutta joo, et eihän sitä tiedä mihin suuntaan yleisestikään ottaen ruoka ja ruoan valmistus menee, mutta oletusarvona on mun mielestä, että jossain vaiheessa ehkä kasvissyöntihän on koko ajan lisääntynyt ja meillä täällä Turun alueella on äärimmäisen paljon hyviä kasvisravintoloita ja vegaaniravintoloita, missä ihan itsekin sekasyöjänä ilomielin syö, et ei koe, että se on minkäänlaista luopumista tai jonkunlainen uhraus, että ei nyt sitten ole sitä lihaa lautasella, vaan se on vaan ihan äärimmäisen hyvää ja täyttävää ja raikasta se ruoka, mitä on tarjolla. Ja mä oon tässä pyöritellyt aika paljon sellaista ajatusta, että voisiko Turussa hyödyntää meidän erinomaista kasvis- ja vegaaniravintola tarjontaa jotenkin Turun kaupungin promoomisessa. Koska nykyaikana kuitenkin eettisyys ja kulutustottumukset niin on ihmisille, muun muassa turisteille, tärkeitä ja ne kiinnostaa. Niin voisikohan se olla, että Turusta voitaisiin jotenkin profiloida tällainen Suomen virallinen kasvis- ja vegaaniravintola pääkaupunki. Mun mielestä löytyy niitä hölmömpiäkin ajatuksia, että ei sitä tiedä, vaikka joku Turun kaupungin matkailun ihminen on kuulolla, niin se voisi houkutella tänne tietynlaisia turisteja, jotka hakisi ihan tietynlaisia asioita. Ja samalla kun heitä tulisi yhä enemmän tänne, jotka kuluttaisi tietyllä tavalla ja esimerkiksi menisi ympärissä kyselisi ja olisi kiinnostuneita kasvis- ja vegaaniruokavaliosta, niin voihan se olla, että, tai luulen, että näin kävisi, niin myös ihan semmoiset tavalliset ravintolat alkaisi tarjoamaan enemmän hyviä, laadukkaita kasvis- ja vegaaniannoksia. Että mä koen, että se on aika win-win tilanne, ja sitten tietenkin ne, jotka nauttii myös lihasta, kuten esimerkiksi minä, pitkään haudutettu punainen liha jonkunlaisessa punaviinikastikkeessa, että se on ollut vaikka 6 tuntia uunissa. Se on ihan törkeen hyvää. Niin kyllähän sitä myös saa niistä ravintoloista. Että siinä sitten tavallaan ei kenenkään
tarvitsisi millään lailla pettyä tai luopua mistään, vaan kaikki saisi enemmän vaihtoehtoja. Ja jotenkin se laajenisi se sfääri, mitä voisi syödä ja kuluttaa. Ja tietenkin samalla miettii, että jos on sekasyöjä, niin jos niitä nyt olisi enemmän kiehtovia kasvisvaihtoehtoja ravintoloissa, niin kyllähän se varmaan nostaisi todennäköisyyttä, että alkaisi yhä enemmän myös sitten ulkona syömään kasvisruokaa. Ja niin, että itse asiassa mitä enemmän mä tästä puhun, niin sitä innostuneemmaksi mä tuun. Että mä nyt ihan aidosti toivon, että joku Turun kaupungin matkailun tyyppi olisi täällä kuuntelemassa. Ja toinen idea, mitä mä oon välillä pyöritellyt mun päässä, on se, että se olisi todella kiva, että Turun snägäreissä olisi jonkunlainen vihisvaihtoehto. Siis vihishän on tämmöinen vegaaninen lihapiirakka. Eli se lihasit on yleisesti korvattu jonkunlaisella soijarouheella, jos mä oon oikein ymmärtänyt, ja erinäköisillä kasviksilla. Ihan älyttömän hyvää ja halpaa. Ja loppupeleissä harva varmaan sitä lihistä ostaa sen lihakokemuksen takia, vaan enemmän se on ehkä siinä se suola ja rasva, jotka viehättää, ja sen saa ihan siitä vegaanisestakin versiosta. Niin varmasti se olisi ihan mukava kädenojennus snägäreiltä heidän vegaaniasiakkaille ja kasvissyöjäasiakkaille tai sekaaneille, jotka on sattumoisin viehättynyt tästä tuotteesta, että siellä sitten olisi kaikkien niiden hampurilaisten ja hotdogien ohella, niin olisi vihis niiden falafelien ja kasvishampurilaisten ohessa. Että se olisi varmasti myös, mä mietin turkulaisia opiskelijoita, niin mä luulen, että voisi olla aika suosittu tämmöisen aamuyön herkku matkalla kotiin. Mut joo, että kyllähän näitä ideoita päässä on vaikka kuinka paljon. Mut niin, että miltä se teidän mielestä kuulostaa se Turku, Suomen virallinen vegaani ja kasvisruoka pääkaupunki. Ihan kiva touchihan siinä olisi. Snägäritarinoista puheen ollen, niin mä muistan seisoneeni vuosi sitten Mantun grillin edessä. Mä olin ollut mun ystävän prinsessä syntymäpäivillä. Hän oli täyttänyt 25. Ja mä olin ehkä vähän mielenkiintoisen näköinen. Mulla oli pinkki takki ja sitten mulla oli tiara päässä. Ja kuten aina mun mielestä Mantun grillin jonossa, niin sitten joku lyöttäytyi siihen seuraan ja alkoi puhua. Mä oon normaalisti puhelias ja avoin ihminen, mutta silloin kun aamuyöllä joku lyöttäytyy mun seuraan snäkärijonossa, niin mä oon ehkä aika semmoinen hiljainen, jopa kenties epäkohtelias. Mä koitin jättää hänet huomiotta, mutta ei se oikein onnistunut. Me siinä sitten juteltiin jonkun aikaa ja hän vähän sitten pilkkasi mun asua ja pyysi koko ajan ottamaan tiaran pois, että otan nyt toi pois. No mä kieltäydyin, koska jos on tiara päässä, niin kyllä se siinä pysyy. Mutta sitten hän sanoi sellaisen asian, minkä mä oon miettinyt joskus, että mä voisin tatuoida sen ihoni. Mä en oo, toivottavasti äiti ei kuuntele tätä, mä en oo erityisemmin koskaan miettinyt tatuointeja, mutta jos mä jotain tatuoisin, niin se olisi tämä. Tässä me olemme, sinä ja minä, ihmisinä. Hän sanoi erittäin humalassa, yhtäkkiä siinä jonossa mulle. Ja mä sit vaan totesin, että niin, että siinä me seistiin. Minä pinkki takki ja tiara päässä ja hän erittäin humalaisena keski-ikäisenä miehenä siinä mun vieressä, joilla ei näennäisesti ainakaan aikaisemmista keskusteluyhteyksistä päätellen ollut hirveästi yhteistä, mutta siinä me seistiin yhdessä snäkärijonossa ihmisinä. Että se on kyllä jäänyt mieleen ja loppujen lopuksi se ihmisyys. Eikö se vähän ole se kaikki?